Hei sijoittajat ja tervetuloa katsomaan tätä Option Investorsin Operation Small Account Growth, eli tämmöistä niin kuin, pienen sijoitusta ja treidaustilin kasvatusoperaatiota. Mä nyt en ole tälle keksinyt mitään tämä on tosi hyvää suomalaista nimeä vielä, mutta tämä on tosiaan niin kuin, portfolio, portfolio katselmus viikolta E1 Mä oon näitä tehnyt nyt öö, josta lokamarraskuun asti englanniksi, mutta ajattelin, että voisin tehdä tässä 2021 myös suomeksi, koska mähän on suomalainen kaveri. Mun nimi on Karisen Jukka ja mulla on tällainen sijoitus- ja trade-outs-klubi kuin optioninvestors.club. Agenda on joka viikolla sama, Eli katsotaan ensin, että mitä me on tällä viikolla tehty, uudet ja muutetut positiot, sitten niin kuin myös nämä suljetut reidit tuossa, uusi tuli seitsemän, suljettiin yksitoista. Sitten me katsotaan, että mitä portfolioille kuuluu, paljon plussaa, paljon miikkaa ja tulokset, eli viikoittaiset ja koko, koko tavallaan niin operaation ajalta, tsekataan tulos ja myös mikä tuo performance on. No, tavallaan niin kuin statistiikat ja muut tollet, miten me mitataan nyt vaikka S&P 500 vasten, eli benchmarkkaa nyt sitä vasten ja tsekataan, että paljonko on prosentit plussalla. Jos tämmöisestä tykkäät ja haluaisit nähdä näitä lisää, niin tilaa ihmeessä kanava. Pistä hälytykset päälle tämän viikon uudet positiot oli tämmöinen I2VM, eli Russell 2000, Jenkkilän pikkufirmojen, pikkufirmojen tämmöinen niin indeksi, tämmöinen kalenteri, calendar calls, mikähän tämä nyt mahtaisi olla, eli tavallaan niin kuin puhutaan horisontaalispreadistä, eli käytännössä mä nyt ostin, ostin uh, maaliskuulle 205 205 dollarin tähtävän uh, ostooption ja myin sitä vasten helmikuulle samaan, samaan tavalla niin kuin samaan strike -hintaan option, josta tulee nyt sitten sellainen juttu, mitä kutsutaan calendar calls predicts englanniksi. Mm. Tossa on vähän perustelua englanniksi, eli miten tämän, tämä meni, eli IVM tippu tuohon niin SM, SM20 tasolle, eli 20 päivän liukuman keskiarvon tasoon, ja piistin sitten tuonne ylemmän Bollinger-bändin tai Bollingerin nauhan tavallaan niin paremmalle puolelle, eli sen yli tavoitteen 205 ja noin sille seitsemän viikkoa aikaa matkustaa ylös. Sitten tuossa on seuraava trade on tämä niin SLV, eli hopeaa träkkäävä ETF. Ostin 26 raikilla tonne syyskuun optiosarjaan, niin yhden kappaleen muistaakseni noita koola, ja ajatus oli se, että kun US Hallitus pumppaa koko ajan uusia dollareita, eikä loppua on näkymässä, varsinkin nyt kun Biden valittiin ihan nyt virallisesti, niin dollarin kurssi tulee varmaan tästä tulemaan alas ja mun mielestä voisi johtaa siihen, että esimerkiksi hopean hinta nousee. Sitten tämä sivun alin positio on tämmöinen low, eli low company, tekevät tämmöisiä näin kaiken näköisiä sisustus sisustuselementtejä ja kaiken näköistä muuta. Tämmöinen taas calendar spready, en jaksa selittää sitä uudestaan, <laughs> kuulit sen just äsken, eli pitkä on, no nyt tämä on just väärinpäin, eli tuossa on feb ja helmikuun maaliskuun, käytännössä niin kuin, tämä on se, mitä mä ostin, helmikuun 19. päivälle ja myin helmikuun 5. päivälle. Pitäisi keksiä näihin vissiin parempi logiikka ja seurata sitä samaa aina. Tavoitehinta 175. Se oli tässä ostovaiheessa 164 tienoilla, eli vajaa kymppi tai reilu kymppi itse asiassa matkaa tämä pohjautuu semmoiseen niin kuin teknisen analyysin näihin indikaattoreihin, mitä mä seuraan, ja olen simuloinut näitä, näitä tavallaan, tämä oli muistaakseni kahden tai kolmen edellisen vuoden tälle Lowsin hinnalle checkattu datat, ja katsottu, että miten strikkeri toimii, ja sitten mulla on myös noi optioiden hinnat, mitä mä käytän siinä simuloinnissa, eli tavallaan on niin saanut tuommoisen treidin, mikä nyt osuu käytännössä noin kahdeksan kertaa kymmenestä oikein, ja sitten kaksi kertaa menee metsään. Ja sen lisäksi tsekkasin, että täällä, niin kuin, tällä hetkellä sektorilla menee tosi, hyvä, tosi, hyvin ja se on vielä ihan kohtalaisissa tavallaan, niin kuin arvostuskertoimissa siinä määrin, mitä Jenkkilä nyt ylipäänsä on kohtalaisissa arvostuskertoimissa, mutta kasvaa kuitenkin ihan kivasti. Niin, näin, että tässä on mahdollisesti semmoinen tilanne, missä ää, nousuvesi nostaa kaikkia laivoja ja sitten tämä low on vähän semmoinen niin parempi laiva mun mielestä, mitä mä katselin noita fundamentteja, niin mä osun aika kivasti sitten tavallaan niin kuin fundamentit ja tekninen analyysi kohdilleen ja hyvät osumistodennäköisyydet myös, niin sinnepä pistin sitten parit kalenteri-spreadit matkaan. Lisää treidejä. Cowen en muista mitä tekee enää. Mähän nyt siis nauhoitan tätä uh, toisen viikon sunnuntaina, kun mä keksin, että hittoviekon tehdään näin suomeksi. Uh, Mutta tuossa oli niin vähän perusteluja, eli vahva, vahvasti kasvaa EPS, eli earnings per share. Ja tällä nyt on hyviä voittoja sanonut aikaisemminkin, niin palasi vanhan voittajan parin, tuossa on 18 prosenttia short interest, eli tavallaan niin kuin tätä shortataan tosi paljon, hyvä trendi, tämä oli just tavallaan niin kuin all time high, eli tavallaan niin kuin korkeimman historiallisen hinnan alapuolella pyörii, no mitä silloin tapahtuu, kun se alkaa se hinta tehdä uusia ennätyksiä, no sorttaajat alkaa panikoida ja nehän tavallaan niin kuin sitten ostaa ne shorttipositionsa umpeen ja samalla sitten härät ostaa lisää, eli on tupla ostopaine tulee yleensä näissä tilanteissa ja sitten mennään kovaa sen aika, kun se meno kestää. Annoin tälle helmikuun, he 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 mikä sitä nyt on huhtikuulle asti aika. General Motors on semmoinen trade, mikä mulla on tavallaan niin kuin ollut päällä jo muistaakseni marraskuusta asti, ostin vähän uusia näitä ostooptioita 50 strike hintaan tuonne kesäkuulle, koska oli tosi hyvän näköinen tekninen setup. Ja sitten mun ajatus oli, että otan siihen aika paljon aikaa, annan sen mennä ja sitten kun se tavallaan niin kun meno vähän rauhoittuu, niin muutan sen kalenteri tai diagonaalispreadiksi. Jollain toisella videolla mä nyt sitten näistä kerron enemmän, mutta no nyt on taas niitä semmoisia, että ostetaan näitä ja sitten mä alan niitä vasten myymään jotakin muita ja tavallaan otan niistä preemiot, preemiot tilille ja jos käy niin, että menee pitkäksi toi hinnan kanssa, niin sitten mä joko pyörittelen niitä eteen ja ylöspäin tai otan possan pois. Sitten Pinterest, avasin kalenteri, kalenteri näitä kooleja taas, sen targetti aika kauaksi. Toukokuu oli tuossa niin se, mitä mä ostin, ja helmikuuta myin sitä vasten. Pinterest oli tässä vaiheessa jossain seitsemän hetkinen 69 yli taisi mennä, eli nyt ollaan 30 dollaria out of money. Aika kova riski, mutta toisilta aika matala hinta. O, tossa on myös niin semmoinen Bollinger Band Squeeze-tilanne kyseessä. Oli silloin ja on itse asiassa edelleen, mikäli nyt muistan suunnilleen noita karttoja. Tämäkin pohjautuu fundamenttianalyysiin. Toki tämä positio mulla on aika paljon Pinterestia tilillä, minkä näette sitten kohta, kun nyt possia läpi. Mutta tässä lisäsin vähän Pinterest-riskiä. Sitten mä shorttasin mik mikä nyt sinällä niin karttaa katsoa, niin näyttää varmaan tosi tyhmältä. Mutta tämä on itse asiassa, uh, mulla oli tuommoinen diagonaali päällä. Mä suljin 15 koolit shortit pois, koska se meni niistä ohi toi hinta, ja avasin sitten vastaan 17,5 koolit shorttina. Mulla on 12,5 koolit, mä omistan ton kesälle asti, eli tässä on nyt kyse siitä, mistä GMS puhutti, eli mä siirtelen ylöspäin sitä shorttipuolta ja otan siitä tavallaan niinku sitä, niin, tätä premium decayta, eli aika-arvona happanemista vedän sitten tiliini. Ikään kuin nämä omistan, äh, omistan jonkun tämmöisen asunnon ja sitten mä otan sinne vuokralaisia. Vähän niin kuin sama idea, mutta pelataan optioita. Sitten tuossa oli aika monta tradea, mitä mä pistin kiinni, eli 11 muistaakseni. Voittoja tuli Pinterestistä, otin Cold Spreadin, äh, mikä spreadi täällä oli, Al alkokalenterina, sitten mä muutin sen diagonaaliksi. Ja tästä tuli lopulta tuli vertical 195,4 prossaa voittoa, ihan jees, XLB, call spread samalla hinnalla, eli ei samalla, samalla idealla siis, eli mikä november on marraskuussa, aloitin 258,4 prossaa voittoa, IJH call spread tuosta joulukuulta 260,8 prossaa, Ebix call spreadi, ei mennyt ihan niin nappiin, 18,2 fine, mutta ihan okei. XLB Call Spready joulukuulta 21,2. IVM Call spreadi, minkä avasin just tällä viikolla, sehän meni sinne maaliin ja sen yli kahdessa päivässä 14,5 pääsi paljon nauttimaan sitä aika-arvohappanemisesta, mutta voitto on voitto. SMH Call spreadi, sama meno. Avasinko mä tämän nyt sitten edeltävällä viikolla muistaakseni joulukuun lopussa 32,4 prosenttia. XLC shortti 73,5, eli että mulla on XLC longi tässä pohjalla, sitä vasten taas ikään kuin otin vuokralaisen ja sain siitä fyrkat kotiin. Ely Pins on Pinterest. Tämä on Basic Materials Sector ETF. IJH on jenkkilän SP500 näitä keskisuurta yritystä indeksi. EBIX on IBIX-niminen firma, joka muistaakseni myy investointipalveluita tuonne noin vakuutussektorille tai jotain sen suuntaista. XLB on sitä samaa, mitä äsken Basic Materials IWM oli se. Uh, Russell 2000 indeksiä seuraava ETF, joka oli siis Jenkkilän pikkufirmat SMH, on, on puolijohdeteollisuutta seuraava ETF, XLC on kommunikaatioteknologiaa seuraava ETF, sisältää Facebookit ja Googlet ja sen, sen sellaiset, ja ELY on Callaway Golf Company, tekee mitä tekee, en muista tarkkaan, mutta golfiin liittyviä varusteita. Sitten vähän tuli tappioitakin. mic Short Call, eli tämä nyt oli se, minkä mä rollasin eteenpäin, tuli turpa ihan rajusti prosenteissa, mutta se oli vain 55 dollaria. Voidaan miettiä, onko mitään järkeä myydä noin halpaa optiota vasten yhtään mitään, mutta mutta tämä oli ehkä enemmän, että mä niin, tavallaan niin kuin vain minun prosessia miettimättä sitä, että onko sinun oikeastaan mitään rahaa saatavilla ulos. Tarvii varmaan näitä kelata ehkä vähän paremmin. Pinterest, Call Spread, tammikuulta, miinus 26,5. Se oli, mä lisäsin käytännössä tohon toisen, toivoin, että se baussaisi ylöspäin, no ei se hypänyt riittävän nopeasti. Nyt jos olisi kristallipallo ollut, niin olisin mä tiennyt, että se hyppäsi, mutta eipä nyt ollut, niin pistin kiinni. Sitten avonaiset possat. Pitkä aikajänteen positioita on Peter Holmes. Edellisellä viikolla plus 8 nyt plus 3 prossaa, eli meni, mentiin vähän alaspäin. Fordi, Edellisellä viikolla plus 15, nyt plus 27 vähän mentiin ylöspäin. General Motors, tää on se uusi plus 2 prosenttia. General Motors, tää on se, mikä mulla on ollut pidempään, miinus 12 edellisellä viikolla nyt plus 7. Here on Turtle Beach tekee tämmöisiä kaiken näköisiä niin pelikonsoleiden, pelikonsoleihin liitettäviä kuulokkeita ja mikrofoneja ja kaiken näköistä pelikampetta. Plus 27 edellisellä viikolla nyt vain plus 11. Näistä mä oon ottanut jo puolet positiosta pois jossain 180 tai semmoisessa prosentissa. Eli tavallaan niin tässä nyt ratsastaa se loppupositio. Katsotaan minne se menee. Tappiota ei voi enää siinä ikään kuin tulla, mutta katsotaan mitenkään. Matt tekee barbeja ja muuta. Plus 87 prosenttia edellisellä viikolla nyt, plus 113. Hyvä suunta. Tämä Michael's Company tekee kaiken näköistä niin kuin askartelutarviketta ja muuta jenkkilessä, Plus 13 prosenttia edellisellä viikolla, nyt plus 29. Pinterest edellisellä plus 140 nyt, 187, aika kiva. Hopea meni metsään alussa, onneksi on tuonne syyskuulle aikaa, katsotaan miten käy aikajänteen positioita. AMD, tämä hetkinen maalis, maalis helmikuu, kalenteri 110 targettina, eli miinus 7 edellisellä viikolla nyt plus 8. Uh, Cohen, uusi trade, miinus 3 prosenttia. XLC-kommunikaatiosektori mennyt alaspäin 13 prosentista plus 9. Pinterest, tämä on se uusi, uh, Toukokuukautta helmikuu, kalenteri 100 sen targetilla miinus 10 prosenttia, heti lähti väärään suuntaan. Yes. Ja sitten vielä jatkuu lyhyen aikajänteen positio, Tämä on se low Company, minkä avasin tällä viikolla plus 11 prosenttia, lähti ihan kivasti. Uh, Pinterest uh, näyttää vihreiltä, mutta tappiolla edelleen, eli edellisellä viikolla miinus 39 prosenttia, nyt vain miinus 11 prosenttia, helmikuun 8.5 koolit aika kaukana out of money edelleen. Tarvii varmaan pistää kiinni jossain vaiheessa, jos ei nyt sitten lähde menee niin raketti. Snapchatti, miinus kolme suunta hyvä. Sitten oli nämä cash flow tradit, eli tämä Michael's Companyn 17,5 dollaria targetilla oleva shortti, plus 33 prosenttia tässä vaiheessa. Uusi positio tältä viikolta, muistan, että ehkä edellisiltä slaideilta. Mitäs muut? No mulla on 25 prosenttia käteispositio tällä hetkellä, pystyy katsoa uusia tradei. Tulokset, eli eka viikko, mä aina viik mittaan tätä perjantaista perjantaihin, eli viikonlopun mahdolliset käpit vaikuttaa sekä ylös että alaspäin, milloinkin menee. Eli joulukuun viimeiset treidauspäivästä tammikuun ekan viikon loppuun. Oli hyvä viikko meille ja markkinoille. Meillä oli tämmöinen kehitys 6400 suunnilleen 7415,9 prosenttia kasvuu. Tosi kiva. S&P sai 2 prosenttia lisää samassa ajassa. Mä lisään tähän portfolioon tonnin joka kuu, niin joulukuun lisäys tuli, eli nyt balanssi onkin 841467. Mä en sitä laskenut tuohon kasvuun, koska sehän nyt olisi ollut tosi epäreilu. Tämä totaaliaika on, tuli täys neljä kuukautta täyteen 13 viikkoa, aloitettiin 2300 vähän vajaa, nyt on 8400 vähän reilu. Ja tältä näyttää, Tilillä on toi, tilin balanssi on toi sininen, ja kun siitä ottaa ne kuukausi, pois, niin jää tämä oranssi, eli kasvukäyrä on tommonen. Mun mielestä aika kiva. Sitten kun tsekkaa tätä perfi, eli mikä tämä nyt on suorituskykyä, <laughs> ei ole varmaan painon paras käännös nyt just tähän kohtaan prosenttia osumatarkkuus ollut tähän asti, 59 prosenttia portfolion kasvuvauhti ollut, S&P kasvu 11 prossaa samassa ajassa, eli meillä on nyt tuommoinen viis, viisinkertainen kasvunopeus graafina näyttää tältä. Optioilla pelataan, niin on aika volatiili toi touhu, ja tämmöisenä tämä nyt varmasti tulee pysymäänkin, Mm, eli meidän käyrä on oranssi, heittää aika kovasti, mutta suunta on oikea, tuonne ylöspäin ollaan matkalla. S&P 500 matkaa myöskin tuonne ylöspäin huomattavasti hitaampaa vauhtia. Tämä ei nyt varmastikaan tuommoiselle konservatiiviselle sijoittajille sovi, mutta joillekin tämä sopii. Esimerkiksi mulle sopii ihan mainiosti. Mä otan todella mielellään tuommoisen mikä se nyt mahtui se olla, mutta reilut 50 prosenttiin neljäs kuukaudessa, ei hetkinen kolmessa, kolme kuukautta. mitä mitähän mä, jos mä sanoin aikaisemmin neljä, niin kolmehan siinä, eli lokakuusta aloitettiin marraskuulle yksi, joulukuulle toinen ja tammikuulle kolmas kuukausi tuli täyteen juuri. Kas näin. Eli sitten jos katsotaan näitä keskiarvoisia tuloksia ja ekstrapoloidaan vähän, mä teen tämmöisen tarkastelun kerran kuukaudessa, tällä hetkellä on 25 prosentin kasvuvauhdissa sen takia, että toukokuu, ei toukokuu, joulukuuhan me junnattiin aika lailla paikallaan. Eli aloituspaikka meillä oli tommonen. Kolmannen kuukauden kohdalla pitäisi olla 8300 kieppelyä, me ollaan pikkusen paremmalla kohdalla. Jos tämä jatkuu, niin kuuden kuukauden jälkeen olisi 20 tonni, niin yhdeksän kuukauden jälkeen 42 000. Okei, okay, no näin nyt jää tuonne myöhemmäksi sitten, eli tältä se suunnilleen näytti, sitten kun otetaan loput luvut, niin 12 kuukautta olisi 87 000 ja 24 kuukautta 1,3 miljoonaa, jos vauhti jatkuu. Tähän astihan me mentiin 35 prosenttia kuukaudessa kasvutahtiin niin kaksi ensimmäistä kuukautta, eli nyt jos sitten ajattelet, että nyt kahteen niin ehkä mä nyt en ihan hamaan tulevaisuuteen tonne asti pysty pitämään tätä 25 prosentin kuukausitahtia, mutta jos niin jatkuisi, niin olisi sen nyt tosi kiva jos mulla kestää pari vuotta pidempään päästä tuonne 1,3 miljoonaa, niin se on silti tosi jees. Jos haluat tietää lisää, niin optioninvestors.club. Se on webbiosoite osoite vaikka kevältä, mutta siltä näytäkään HTTPS, sen kun laittaa eteen, niin toimii tosi hyvin. Kannattaa käydä katsomassa, jos kiehtoi. Mä oon Jukka ja toivottavasti liityt joukkoon myös ensi viikolla. Moro moro!